Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat! Nyt näin pääsiäisen aikaan on hyvä käsitellä näitä ilmiöitä, mitä, mitä mä olen puhunut. Eli toisin sanoen, kun Yhdysvalloissa on tällainen systeemi, että kirkko ja valtio on täydellisesti erossa, niin se on tehnyt sen, että kirkot ovat voineet huomattavasti paremmin, koska niiden täytyy tarjota jotain jäsenistölle, jotta ne jäsenistö pysyy siellä kirkossa. Ja kun kirkkojen pitää itse rahoittaa omat toimintansa, niille ei kerätä mitään kirkollisveroa, niin se myöskin on saanut ryhtiä niiden kirkkojen toimintaan. Ja silloin ne kirkot ei voi olla kauhean, sanotaanko, ääriliberaaleja, koska jos kirkolla ei ole mitään sanottavaa, moraalis-eettisesti esimerkiksi, ja niin kuka sinne viittii mennä. Ja tämän takia Yhdysvalloissa herätyskristillisyydenkin tuota, vaikutuksesta, niin tämä seurakunnat, kirkot ovat säilyneet niin, että siellä on yleensä kirkot täynnä, ja väki tuota, ihan oikeasti uskoo sitä sanomaa, ja, ja sanoma on olemassa. Siihen voi olla vaihteluja, mutta se perussanoma on myöskin moraaliseettinen ja se vaikuttaa ihmisten tapaan toimia ja elää jokapäiväisessä elämässä sekä se antaa heille toivoa, iankaikkisuus, toivon. Ja nyt tämä on ollut hyvin hedelmällinen Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa myöskään sitten Kirkot ja nämä seurakunnat eivät ota kirkkoina tai seurakuntana kantaa päivän politiikkaa, vaan se tehdään niin, että niissä kirkon tiloissa saattaa olla sitten myöhemmin tällainen tilaisuus, jossa käsitellään esimerkiksi päivän politiikkaa, nämä seurakunnathan pääasiassa ja niiden seurakuntien jäsenet, anteeksi, seurakuntien jäsenet on, pääasiassa republikaaneja. Ainakin lähes kaikki herätyskristityt tekevät näin. Mutta siihen kirkon toimintaan, jokapäiväiseen toimintaan, eikä kirkkojen julkisiin lausuntoihin, ei lähdetä päivän politiikkaan, vaan nämä tehdään sitten yksityishenkilöinä. Näin ei tehdä sitä, että, että kirkot ja seurakunnat ikään kuin olisi joku poliittinen päivän poliittinen vaikuttajaryhmä. Ja nämä kirkot ja seurakunnat tekevät sellaista hyvin tarkkaa työtä, että he vain selvittävät esimerkiksi, mitä poliitikot äänestävät. Siis jos on vaikka sheriffin vaali tai mikä pormestarin vaali, mikä tahansa vaali, niin ne selvittävät näiden ehdokkaiden kannat ja äänestyskäyttäytymiset aikaisemmin, aikaisemmissa tuota, äänestyksissä tai vaaleissa tai muussa, he eivät niin kuin, suosituksia anna sen kummemmin. Ja jokainen <tuh> näiden seurakuntien jäsen voi sitten katsoa, miten nämä poliitikot on toimineet ja tehdä omat johtopäätöksensä. Näin kirkon ja valtion ja seurakuntien ero äh, säilyy Yhdysvalloissa. Ja se on tehnyt sen, että Tämä, nämä seurakunnat on pystynyt kasvamaan, eikä ne ole leimautunut johonkin vaan johonkin poliittiseen ryhmään. Tämä on ollut tärkeä asia. Sitten taas, jos ajatellaan niin, niin Suomessa, niin meillä on se ongelma, että kun meillä ei ole oikeasti kirko- ja valtion eroa, niin tällä luterilaisella kirkolla on käytettävissä nämä kirkollisverorahat. Ja noin ollen sille on vain tärkeää, että se saa säilytettyä mahdollisimman suuren jäsenmäärän myöskin tulevaisuudessa. Ja sitten, koska sitten täältä nämä herännäiskristityt eivät ole mitenkään keskeisiä vaikuttajia enää, päinvastoin heitä yritetään savustaa ulos, niin evankelis kirkossa, niin seurauksena on sitten se, että tämä Tällainen ääri vihervasemmistolaisideologia ja, ja kaikkia sellaisia asioita on koko ajan asteittain tullut evankeliutalaisen kirkon todelliseen tuota, eliitin, eliitin kautta heidän käytäntöisissä. Ja silloin on unohtunut kokonaan se, että tämä kirkon eliitti, niin se pitäisi edustaa jopa 3,6 miljoonaa suomalaista. Eli jos he lähtevät poliittisia lausuntoja antamaan, niin se on ristiriidassa sen, että siellä jäseninä on kaikista poliittisista ryhmistä ihmisiä ja sen takia olisi järkevää, että tällaiset sellaiset poliittiset lausunnot jätettäisiin pois. Nyt tämä kirkan, kirkon tuota, Suomen evansluterilaisen kirkon arkipiispa Tapio Luomahan on antanut lausuntoja, että hänen aikanaan nyt sitten kirkko ottaa yhteiskunnallista, siis poliittista kantaa. Aika erikoista siis. Ja se herättää sen kysymyksen, että monet muut, mitä nyt evansluterilaisessa kirkossa on tapahtunut, niin pitäisikö kirkko ja valtio lopultakin erottaa täysin toisistaan? Se olisi varmasti tekis uskovaisi, uskon yhteisölle paljon, luterilaiselle kirkolle paljon hyvää. Se tietysti romahduttaa sitä jäsenmäärää, mutta silloin sieltä ne nimellisjäsenet varmasti alkaisivat kadota kokonaan. Mutta sitten sinne tulisi ja jäisi jäseniä, jotka ovat kiinnostuneet sen kirkon kehittämisestä ja ylipäänsä sen näistä uskonnollisista kysymyksistä. Jos vietäisiin kirkollisvero kokonaan pois, Ruotsissahan se vietiin, mutta siitä tuli tämmöinen kirkkomaksu, joka, joka kuitenkin peritään. Mutta että jos se olisi niin, että kirkkojen, eväksyneen kirkonkin, pitäisi kerätä jäseniltään ihan maksut ja jäsenet itse, maksaako ne ei vai ei. Eli olisi tämmöinen niin amerikkalainen systeemi, niin varmasti se tekisi hyvää tälle. Kirkolle, koska muuten nyt on käymässä sen, että sen koko tuota, suuntautuminen tulee sellaiseksi, että se hylkää oikeastaan kaikki nämä myös raamatulliset periaatteet ja keksi omat. Nämä periaatteessa siis tulee ihan niin kuin silloin, kun keisari kuutti alun perin kaappas kristinuskon ja sitten paavi niin tämä kuvio toistuu hyvin voimakkaasti. Ja sinänsä hyvien asioiden nimissä esitetään jotain asioita, jotka ei olekaan raamatulla perusteltavissa. Esimerkiksi jos me ajattelemme, että mitä Jeesuksesta puhutaan evankeliumeissa, minkälainen käsitys Jeesuksen näkemyksistä on, niin sanotaan vaikkapa maahanmuutto tai tämmöisissä kysymyksissä, niin Jeesus on selvästi tämmöinen kansallismielinen nationalisti, joka valitsee vielä opetuslapsikseen tämmöisiä nationalisteja, joista huippu on Pietari, Simon Pietari, kiivailija, joka on seleotti, joka on valmis ollut siis käyttämään väkivaltaa näiden ei-tuota jotka eivät ole kantaväestöä, niin näitä vastaan, että ne eivät muuta sinne kantaväestön alueelle, sillä Roomahan juuri, ja niin Rooman aikaan tapahtui, että sinne tuli muualta väkeä, pyrki tulemaan ja valtaamaan näitä kantaväestön alueita. Ja Jeesus selvästikin osentautuu äärinationalistiksi monissa lausunnoissa, eli, eli tuota, että hän sanoi tällä naisellekin, että, että, että hän ei ole tullut, niin kuin sanotaan, puhu, puhu koirista. Että, no joo, jätän nyt sen lausunto sen, mutta että siis Jeesuksella on hyvin äärimmäisen jyrkkä kanta siihen, ke, ketä hän edustaa, ja, ja että hän haluaa tämmöistä nationalistista ajattelua. Ylläpitää. Hän on siis kansallismielinen ja hänen koko opetuksensa on myöskin kansallismielisyyttä, jos sitä otetaan oikeasti esille. Esimerkkinä tässä Jeesuksen opetuksessa, jonka siis keisarikultti muutti, sen alkuperäisen lauseenkin Jeesus sanoi, että antakaa keisarille niin nykykäännöksen mukaan niin keisarille, mitä keisari kuuluu, ja Jumalalle, mitä Jumalalle kuuluu. Tämä lause on pystytty jäljittämään, ja on pystytty jäljittämään, että siitä puuttuu, siitä on jätetty pois tuota, pari <coughs> sanaa tarkoituksellisesti siitä tekstistä. Eli se on ollut tämmöinen taisteluhuuto juuri tuota, keisarikulttia ja ylipäänsä tätä Tuota, keisarin palvontaa ja, ja ylipäänsä ylimystöä ja elittiä vastaan. Eli se huuto oli näiden tikarimiesten huuto, että ei se ihme, että se hätkähdytti siinä. Eli siinä, siinä alkuperäisessä tekstissä on näin, että antakaa keisarille kuolema ja Jumalalle kaikki. Se oli se oikea teksti. Ja se näkee ihan selvästi, että siitä on jätetty pois sen, koska eihän siinä mitään järkeä, että Jeesus, että antakaa, tuota, että hän keisarille, mikä keisarille kuuluu, niin hän keisarille kuuluu yhtään mitään. Siis hän on hengellinen, rabbuuni lain tulkitsija, Jeesus. Eihän varmastikaan ole maallista keisarin palvontaa. Siis keisarihan palvottiin silloin jumalana, nimenomaan idässä ja, ja myöskin tän täällä alueella, missä Jeesus oli, niin tuskin hän mitään keisarin palvontaa kannatti. Mutta tätä mäkin on niin kuin vääristetty keisarikultin kautta ja sitä käytetään hyväksi. No niin, siis me saamme sen selville, että Jeesus oli nationalisti ja hyvin hänen sanotaanko, jos Jeesuksen politiikka, poliittiseen nykypolitiikkaan laitettaisiin, hän ei ollut hän, häntä ei valittu mihinkään, eikä hänellä ollut tämmöistä poliittista asemaa. Ja näin, mutta jos ajatellaan, niin lähinnä oli lähinnä perussuomalaisia kristillisdemokraatteja tuossa näissä monissa peruskysymyksissä. No sitten, jos me ajatellaan tätä nykypäivää, niin tosiaan nyt suurimpana kirkkona, Evalut kirkko ja varmaan tässä nyt on ollut promoottorina enemmän tai vähemmän ekumenissa neuvostossa. Arkipiispa Tapio Luoma on jatkanut tätä linjaansa, jossa hän hakee itselleen niin kannu, kannuksia ja arvostusta sillä, että Evaluutellinen kirkko ottaa poliittista kantaa. Ja nyt ihan selvästi vielä hallituksen tuota, maahanmuuttopolitiikkaa vastaan se ongelma on, että saahan Tapio Luoma henkilökohtaisesti ottaa kantaa ja joku, jokainen piispa tai pappi tai kuka tahansa seurakuntalainen. Mutta onhan se nyt aivan törkeetä, että kirkko, luterilainen kirkko, aina on suurena kirkkona, niin ottaa kantaa selvästi hallitusohjelmaa vastaan, siis poliittista kantaa, vaikka sen kirkon jäsenissä on hallituspuolueen jäseniä. Taitaapa olla jopa kirkon jäsenistä liki puolet olla niitä, jotka äänestävät tätä hallitus, näitä hallituspuolueita. Niin onhan se aivan käsittämätöntä, että kirkko lähtee ottamaan kantaa kirkkona tällaiseen kysymykseen. Eli ollaan nyt muututtu tällaiseksi poliittiseksi vaikuttajaksi, niin kuin Tapio Luoma Sanokin, että se pyrkimys on. Mutta onko silloin jo menty liian pitkälle? Olisiko paljon järkevämpää nyt toteuttaa tämä kirkon ja valtion ero totaalisesti? Siinä tuskin mitään hävittäisiin. Kyllä edelleenkin hautajaiset vihkimiset, kaikki varmasti hoituisi. Ja, ja kasteet niille, jotka haluavat kasteet järjestää niin kyllä nämä perustoiminnot pystytään järjestämään, ei tarvita tällaista kirkkolaitosta, eikä tarvita todellakaan valtavien rahojen keräämistä. Siis kirkkohan alun perin, nämä meidän kirkon tehtävä oli huolehtia köyhistä ja vähäosaisista. Ja nyt se sysää sen valtiolle ja moittii vaan valtiota, joka on, kuitenkin pyrkinyt köyhistä ja vähävaraisista huolehtimaan, mutta kirkko ei tee oikeastaan sen eteen juuri mitään. Ne diakonin rahat ovat aivan olemattomia, niin mulla on moni diakoni tullut sanomaan, että se on lähes hämäystä koko tämä toiminta, eli kirkon varoista käytetään olemattoman pieni osa todellakaan köyhiä vähäraisten huolehtimiseen, mutta meteliä me pidetään kovasti. Ja nyt sitten tämä kirkkojen, johtajan vetoomus inhimillisen maahanmuuton puolesta. Ekumenisen neuvosto. Nyt on mielenkiintoista, ketkä eivät allekirjoittaneet tätä. Ja äh, sieltä puuttuu Suomen vapaakirkko näistä suurimmista yhteisöistä sekä tai seurakunnat ja tai kirkko. Se on tietysti luonnollista, koska näiden vapaakirkoja, heluntai seurakuntia ja, ja Seura kirkon- äänestäjistä varmaan tuota tai näiden jäsenistä äänestää kristillisdemokraattia tai perussuomalaisia lähes melkein kaikki. Niin ne ovat hallitusohjelman tietysti takana ja sen verran ovat sitten ryhdikkäänä eikä esiinty tämmöisenä populisteina, mutta jotka tämän on allekirjoittanut on siis suuri, suuri, suuri kirkko, ainut joka nyt sitten on suuri kirkko, on Suomen ja tu, tuota, kirkko ja sen on kirjoittanut Tapio, Tapio Luoma. Tämmöisen siis oikeastaan tämä poliittinen julistus. Sitten Suomen ortodoksen kirkon tuota, Leo, ortodoksen kirkko on varsin jo pieni verrattuna luterilaiseen kirkkoon, ja sitten näitä pienempiä, piispa Raimo äh, K katolisen kirkko Suomessa, Suomessa katolisia ei kuin muutama tuhat. Sitten metodisteista on United Methodist Church, äh, sitten Suomen metodistikirkko, äh, tämä Soile Kasi ja Finland Svensk Methodist eli ruotsinkielinen metodistokirkko Tuomas Mäkipää. Ja sitten, anteeksi, nyt, nyt hyppäsin, mennäänpäs. Eli tuota, United Methodist Churchista oli Bishop Christian Alsted kirjoittanut sen, ja sitten Suomen metodistikirjosta Soille Kasi, ja sitten ruotsinkielisestä metodistikirkosta Leif Jötta Björklund. Sitten Suomen pelastusarmeijasta Saaka limpo, Tämäkin on herättänyt kyllä paljon, koska yleensä pelastusarmeija ei ole politiikkaan sotkeutunut, mutta nyt, nyt he ovat tässä mukana. Mutta pelastusarmeijahan on hyvin pieni organisaatio. Sitten Suomen advettikirkko Aimo Helminen. Suomen baptistikirkko Jari Portaankorva. Ja sitten Finland, Svensk, Baptist, Baptist, Samfund, Peter Sjöblom, eli ruotsinkinen baptistiyhteisö, Mission, Tyrkkani, Finland, Roger Andersson. Ja sitten ystävien, ystävien uskonnon seura, Wegarit, Lari Junkari. Eli tämmöinen. Ja kirkkohallituksesta sitten annetaan ohjeita ja muusta tässä on mainittu kehenkä voi sitten ottaa, jos on kysyttämään. Joka tapauksessa tämän ekumenissa neuvostossa päätetty, mutta nehän on valmisteltu. Kyllä se valmistelu on tietysti siellä pääsääntöisesti Vadlutelle seurakunnan tai kirkon piirissä tehty. Ja nyt siis tässä julkilausumassa vastustetaan siis tätä hallituksen maahanmuuttopolitiikkaa eli hallitusohjelmaa. Ajatelkaa nyt, suomalaiset ovat yleisesti ottaen olleet kovasti, että tämä rajalaki pitää saada ehdottoman selkeäksi ja tiukaksi. Ja tässä vastustetaan täysin sitä rajalain tiukentamista. Ja ehkä se on syytä, että mä esimerkinomaisesti menen tai näin pääsääntöisesti tätä lävitse niin, että nähdään mihinkä tässä halutaan. Eli siinä sanotaan, että allekirjoittaneet esittää syvän huolen siitä, miten kansainvälisen suojelua saavien asemaa pyritään heikentämään lainsäädännöllä. Eli tässä niin kuin on aika erikoinen näkökulma. Ensinnäkin <coughs> tilanne on se, että viranomaisten tehtävä on selvittää, että mikä, mikä on suojelun tarve nyt sitten tässä hallitusohjelmassa tehdään tiukennuksia. Mutta no, se tarkoita, että jos tehdään niitä tehdään tiukennuksia, niin että se heikentäisi niiden asemaa, jotka todella suojelua tarvitsee. Kun on todettu, että todellisuudessa tämä suojelu ja nämä kaikki nämä säännökset, joita nyt noudatetaan, ne on kylmän sodan aikaisia ja tarkoitti silloin, kun kommunistinen tämä rautaesirippu oli laskeutunut, niin haluttiin antaa suojelua vainetuille kommunismin vainoamille ihmisille tai jollakin muilla diktaattorimaissa tuota, olevien ihmisen. Ja tuota, tämä rajamenettelyn käyttöön liittyvien ongelmien poistaminen on että tämä kajoaa ihmisoikeuksen liikkua vapaaksi, edistää havoittuneen tilasto oli ihmisten ristin ja psyykkisiä ja fyysisiä <coughs> juttuja. Nämä on kaikki nämä, nämä asiat, jotka, jotka näissä keskisissä... Sanotaan nyt lyhyesti, että tämähän on nyt suoraan niin kuin vihervasemmiston ohjelma. Sitähän tämä on. Jos tämän luette, niin tämä on suurin piirtein demokraatissa, sosiaalidemokraatit sen julkaisikin. Siinä siis... Se ohjelma on suurin piirtein Vasemmistoliiton ja vihreiden maahanmuuttopolitiikan esittelyä. Ja sanotaan, että se menee pitemmällekin kuin näiden. Eli siinä pyritään tyrmäämään kaikki keskeiset hallituksen maahanmuuttouudistukset. No, se on tietysti vetoomus, mutta siis se ongelma on siinä, että siinä ei tunnusteta sitä varsinaisesti ongelmaa ollenkaan. Eli siinä ei tuoda esille sitä, että miten tämä varsinainen ongelma muuten ratkaistaan kuin tällä tiukennotulla maahanmuuttopolitiikalla, tämä hybridivaikuttaminen. Eli tässä tavallaan haetaan irtopisteitä ja otetaan tämmöinen, mitä sanotaan, että humaani linja, humanitaariseen hän siinä niin kuin tuetaan ja lähdetään. Eli siinä on kysymys siitä, että tämän, nämä kirkot, jotka tuon on allekirjoittanut, he lähtevät siis täysin tämmöiselle poliittiselle linjalle, ottaa politiikkaan, päivän politiikkaan kantaa ja ikään kuin tuomitsevat. Siis tämä ei, tässä on niin sellainen sävy, että että he eivät hyväksy asioita ja että ne pitää tehdä toisella tavalla. Sen sijaan, että he vaan toisivat esille sellaisia epäkohtia, mitkä he ovat, niin kuin, äh, tai haasteellisia kohtia, joita sitten pitäisi tutkia. Ja he eivät ilmeisesti ole tutkinut yhtään mitään, eikä heillä ole mitään keinoa esittää näiden asioiden korjaamiseksi. Miten turjutaan se hybridivaikuttaminen? miten maahanmuuton ongelmia ratkaistaan. Ja nämä kirkot, kirkkoon etunenässä, eivät ole siis tehneet yhtään mitään taloudellisesti todella siis merkittävää, niin että he olisivat auttaneet ylipäänsä esimerkiksi suomalaisia köyhiä ihmisiä. Siis eihän Suomessa tarvitsisi olla köyhyyttä ollenkaan. Luterilla kirkolla on jo niin paljon vuosittaiset sijoitustuotot, ja sillä on valtavat omaisuudet. Eikä ne ihmiset nyt varmaan ole antanut niitä, että kirkko voi siellä istuskella siellä rahakirstun päällä. Vaan kyllähän se olisi järkevää, että luterilainen kirkko niin kauan kunnes sillä enää jäseniä on, niin jakaisi, tuota, koska sillähän se saa pidettyä näitä jäseniä, niin että se tarjoaa sellaisen että mallin, että he huolehtii humanitaarisista avusta ja köyhien avustamista ja kehitysavusta ja kaikesta sellaisesta. Mutta kuitenkin nämä ovat häviävän pieni osa luterilaisen kirkon käyttämistä rahoista, mistä oikeasti puhutaan. Ja äh, nyt jos ajatellaan koko tätä vyyhteä, missä tässä nyt ollaan, niin ylipäänsä tämä tilanne, että Luterilainen kirkko on lähtenyt ihan poliittiselle linjalle ja lähtenyt kannattamaan tämmöisiä ääriilmiöitä. Eli toisin sanoen se on lähtenyt sellaiselle linjalle, että ne, jotka perinteisesti ovat näiden kirkon tukijoita, jotka ovat niitä niin sanottuja konservatiiveja, jotka siis sinne kirkon tilaisuuksiin ovat niitä harvoja, jotka sinne menevät Jumalan palveluksiin ja kirkon toimintaan, aktiivitoimintaan oikeasti osallistuu, et, etteivät ole vain tämmöisiä muodollisia politiikkoja, vaan ihan toiminnassa mukana. Niin heidän kantansa, niin se ei tule kuuloksi, ja he joutuvat koko ajan näkemään ja kokemaan, että heidän heille tärkeitä perusasioita, niin niistä luovutaan näistä perusarvoista. Ja aivan niin kuin tämä vapaa-ajattelijoiden puheenjohtaja silloin aikanaan, kun sen kohu oli kovin suuri, kun päivän Räsänen eri, tuota, lainas raamattua ja sieltä toi esille kohtia. Ja onpa kumma muuten, ettei Luterilainen kirkko näitä <coughs> raamatun kohtia, mitä Päivi Räsänenkin on tuonut esille, niin tuo ollenkaan esille. Siis ei pitäisän se kirkon nyt ainakin muodollisesti raamattuun jollain lailla perustella, raamatulla asioita. Mutta joka tapauksessa silloin tämä vapaa-ajattelijoiden puheenjohtaja sanoi, että häntä ihmetyttää, että mikä tämän Everslutherlaisen kirkon niin kuin idea, idea nyt oikein on. Eli ne vähät ihmiset, jotka haluavat siellä kirkossa olla ja toimia ja olla siellä uskollisia sille kirkolle, niin ne ajetaan ulos tämmöisillä ääriradikaaleilla, ajatuksilla ja toimintamalleilla. Ja sitten ne, jotka ei siellä kirkossa todella halua mihinkään toimintaa juurikaan osallistua, jotka on muodon vuoksi siellä mukana, niin niiden ehdoilla tehdään kaikki. Niin hän sanoi, että ehkä siinä nyt jossain vaiheessa käy niin, että juuri nämä ihmiset, joiden ehdoilla nyt tätä tehdään, jotka ei ole sitoutunut näihin uskonasioihin eikä tähän kirkkoon, niin nehän kyllästyy siellä kirkon toimintaan, koska ne maallistuu niin paljon, että miksi ne enää viittii kirkollisveroa maksaa tai mitään muutakaan. Ne asteittain lähtevät sitten siitä kirkosta pois, niin kuin pääkaupunkiseudulla nähty, että siellä on jo isojakin alueita, että on hyvin alhainen kirkkoon kuulumisprosentti. Ja sitten toisekseen, nyt on kovasti tulossa muslimit ja heidän uskontonsa ja he eivät nyt totisesti evangelisluterilliseen kirkkoon tule kuulumaan. Eli tämä on tämmöinen niin kuin hidas aikapomme, mitä tämä evangelisluterilainen kirkko nyt siis pitää sisällään. Eli kirkko, evangelisluterilainen kirkko esimerkiksi on tuhoamassa itse itsensä, tekemässä itsensä tarpeettomaksi. Koska meillä on poliittiset puolueet, onhan meillä vasemmisto, on meillä vihreät, Sosidemokratiot ja, ja, ja tuota, vasemmistoliitto, entiset kommunistit, jotka tätä politiikkaa edustaa, jota nyt kirkko ajaa. Niin miksei ne anna kirkko sitten näiden poliittisten puolueiden ajaa sitä? Ja jos kirkko haluaa olla politiikassa mukana, niin miksei ne arkipiisva ja nämä menee politiikkaan mukaan, jolloin kansa saa äänestää heidät yksilöinä. Ja he voivat ajaa sitä vihervasemmistopolitiikkaa niin paljon kuin ikinä haluavat. Silloin se kansa päättää. Mutta nyt heitä ei ole valittu mihinkään poliittiseen virkaan. Hänet on valittu arkkipispraksomaivassa Luterilaisen kirkkoon. Ja se perinteinen rooli on ollut, että kirkko on pysynyt erossa päivän politiikasta. Nyt se hakee kannuksia menemällä yhä enemmän tähän päivän politiikkaan. Mutta voitte, voi kuvitella, että kun se vaan jatkuvasti menee näin, niin yhä enemmän rupeaa esimerkiksi perussuomalaisten, kristillisdemokraattien jäsenkunnasta väki eroamaan kirkosta. Ja ei sitä varmaan sitten sille kirkon kehitykselle ole mitään hyötyä, kun sieltä lähtee tämä konservatiivi aines pois, niin se menee entistä liberaalimmaksi ja seurauksena on, että sen kirkon Rooli kirkkona ja hengellisenä yhteisönä katoaa. Siitä tulee vain tämmöinen vihervasemmiston poliittinen tämmöinen käsikassara. Ja sen takia tämä kehitys ei ole kovin fiksua. Eikä se sovi mitenkään raamatun sanoman kanssa yhteen. Jeesus oli edelleenkin kansallismielinen. Hän vastusti voimakkaasti muukalaisten tai maahanmuuttajien tuloa. Näille tuota, alueille, missä, missä juutalaiset vaikutti. Hän oli kaikella lailla tämmöistä politiikkaa vastaan. Ja sehän aiheutti suuria ongelmia, kun sinne sallittiin tulla. Ja oikeastaan Rooma rohkasikin tulemaan eri. halusi heikentää juutalaista identiteettiä ja juutalaista kansaa. Ja tekivät siinä mielestään aika tehokasta työtä. Siis tämä nationalismi, kansallismielisyys, isänmaallisuus, niin siinähän on kysymys siitä, että haetaan oikeata identiteettiä. Ei niinkään koko ajan toisia vastaan, vaan vahvistetaan omaa identiteettiään, omia juuriaan, joka on ihan luonnollinen. Niin kuin Suomessakin, niin kyllä meillä on tarkoitus olla Suomen kansa, joka siis kanta suomalaiset pitäisi muodostaa Suomen kansan sen peruselementin. Ja, ja, sanotaan näin, että jos me otamme tänne ihmisiä, jotka tulee vaan humanitaarisia etuja hakemaan, ja jotka ovat aivan eri kulttuurista, aivan eri uskonnosta, niin kyllähän me melkoisen hämmingin aiheutamme ja asteittain. Tämä johtaa, johtaa siihen, että Suomesta tuleekin ei luterilainen maa, vaan äh, tuota, muslimimaa. Koska mus islamissa on kuitenkin moraalis-eettiset lait aika tiukassa äh, noudatuksessa ja ihmiset loppujen lopuksi haluaa. Ja kyllä sitten lapsilukukin rupeaa nousemaan, kun äh, tuota, islamissa yleensä ei hyväksytä ehkäisyäkään ja niin päin. Mutta että tämä Politiikka, mitä nyt arkipiispa luomaan, lähtenyt harrastamaan, ja hän itse sen tv sanoi, niin se sille ei voi olla mitään järkevää perustelua. Siis se tulee jakamaan tätä luterilaista kirkkoa, ja ennen kaikkea se, kun lähdetään päivän politiikkaan mukaan, niin silloin oikeastaan se mandaatti menetetään. Mitä tekemistä on? kirkolla, joka on jonkun pienen tai on sanotaan tietyn poliittisen ryhmän tämmöinen astilauta, tavallaan semmoinen apuvipu. Ja sen takia siis olisi ollut tietysti tämmöinen julkilausuma, jossa tuettaisiin hallituksen toimijan yleensä. Se olisi niin kuin normaalia siihen, että Suomi ei joutuisi hybridivaikutuksen uhriksi ja ylipäänsä sitten käsiteltäisiin näitä haasteellisia kysymyksiä. Mutta kun ei tuossa ole edes vastauksia, miten nämä ongelmat sitten ratkaistaan. Siinä vaan on vähän sama kuin tässä vihervasemmiston politiikassa, että rahoa vaan ja mihin mitään rajoja ei pidä asettaa. Ja jokainen ymmärtää, että tämä ei johda mihinkään hyvään. Ja Mun nähdäkseni tässä kyllä olisi nyt hyvä miettiä sekä perussuomalaiset kristillisdemokraattien, koska heidän jäsenistöstään nyt paljon on eronnut kirkosta, niin ylipäänsä, että jos me saataisiin keskustakin mukaan, keskustassakin on paljon konservatiiveja, jotka ei hyväksy tätä evansluterilaisen nykylinjaa, niin jospa saataisiin sellainen hallitus, joka irrottaisi lopullisesti kirkon ja, ja valtiovallan. Ja silloin se kirkko varmasti pitemmän päälle teki sille hyvää. Silloin siellä kirkon toiminnassa on mukana vain ne pääsääntöisesti, jotka siellä haluavat olla. Ja tällainen verottaminen se on vähän niin kuin tämä ylehomma. Että nämä tämmöiset pakolliset kuviot, että valtiovalta kerää rahaa ihmisiltä, niiltäkin ihmisiltä, jotka eivät halua ylenpalveluja käyttää tai Evässlutellisen kirkon palveluja. Ja vielä erikoisin asia on, että yhteisöveroa maksavat nekin yritykset, joiden jäsenet eivät kuulu edes kirkkoon. Eli kyllä tässä nyt on vakava paikka miettiä, ei ainoastaan tätä yleveroa, vaan koko kirkollisveron kohtaloa. Olisiko se järkevää, että jos kirkko alkaa suuntautua tänne poliittisesti, vihervasemmiston suuntaan ja sillä on selkeä poliittinen agenda, niin pitäisikö sitten katkaista tämä napanuora? Hoitakoon kirkko sitten, kerätkö jo normaat varansa omilta jäseniltään? Ja silloinhan se muuttuisi täysin, koska ainoastaan nämä konservatiivit loppujen lopuksi voisi jotain rahaa antaa. Ja sitten nämä, jotka eivät ole kiinnostuneet kirkon toiminnasta, niin kyllä ne sitten varmasti jäisi pois ja tämmöinen teatteri loppuisi. Ja kyllä se siis, se pani sen kirkon miettimään sen hengellistä sanomaa ja se keskittyisi hengelliseen eikä maalliseen sanomaan sen jälkeen. Eli tämä keisarikultti ja nämä päästäisiin taas sitten, tai lopultakin eroon, niin kuin Yhdysvalloissa se toimii. Eli toisin sanoen seurakunnat ja kirkot ei ole poliittisia vaikuttajia, mutta niiden jäsenet voivat poliittisesti vaikuttaa. Mutta ne eivät niin kirkkona ja seurakuntina ota mitään poliittista kantaa. Minusta se on aika hieno homma. Ja tosiaan tämmöinen, että ei edes anneta suosituksia ketään äänestetään mutta tehdään tutkimuksia, joissa selviää, kun on joku äänestys, paikallinen äänestys tai isompi äänestys, niin kerätään sitä dataa, miten nämä eri ehdokkaat ovat kannattaneet ja toimineet ja äänestäneet niissä kysymyksissä, millä, millä näissä kristillisessä seurakunnan jäsenille on erityistä merkitystä. Tällainen kirkon ja valtion amerikkalaistyyppinen ero voisi olla todella tervetullut. Koska nyt hän meillä on se, että tämä maallistuminen on tehnyt sen, että kirkko ei sillä tämmöistä hengellistä sanomaa juurikaan ole. Seurakunnista, seurakunnat ei enää pääse oikeastaan moninkaan kouluihin, enää mitään hengellisiä juttuja tekemään. Ja, ja siellä oikeastaan tämän islamin ja muiden kunnioittamisen tähden luovutaan monista kristillisistä tavoista, jopa, jopa tuota suvivirren laulamisesta pyritään pääsemään eroja ja niin poispäin, niin eikö se olisi ihan se reilu peli? Eli että sitten seuraavaan hallitusohjelmaan otettaisiin oikeasti kirkon ja valtion totaalinen ero. Se voisi niin kuin asteittain toteuttaa ja silloin Meillä varmasti näissä täällä kirkolle tulisi iso puhdistusoperaatio. Eli se, ne maalliset kannatukset ja kannattajat, ne varmaan sieltä häviäis pois se poliittinen ja se alkaisi keskittyä enemmän hengellisiin asioihin. Ja se pelastaisi tämän kirkon tulevaisuuden, koska nyt eihän tuon kirkon Näihin uskon asioihin juuri kovinkaan moni uskoi enää. Niitä tutkimuksissa on todettu, että ei papistokaan usko niin asioihin, mitä tämä kirkko opettaa. Niin miten ihmeessä sitten seurakuntalaiset uskoisivat? Ja ne vähät papit, jotka voisivat uskoa siihen, mitä kirkon ja raamatun pitäisi opettaa, niin nekin blokataan nykyisin pois. Eli herätyskristittyjä ei pappi tuota, teologisessa tiedekunnassa ole juuri enää ollenkaan kun aikanaan ne, ne, niistä, ne oli suurin osa oli herätyskristittyjä teologissa opiskelijat. Eli tässä tarvittaisi semmoista järkiperäistämistä ja sen toteuttamista, mikä oikeasti on normaalia. Eli että hengellinen ja maallinen ö, tuota, regimentti tässä merkityksessä erotetaan ja tämä keisarikultti ja paavi kultti, lopultakin katkaistaan siltä siivet. Niin kuin Yhdysvalloissa on tehty. Ja Yhdysvalloissa nämä seurakunnat ja kirkot voi paljon paremmin kuin missään Euroopassa ylipäänsä. Kiitos teille ja mietitään näitäkin asioita ja pohtikaa itse, että voitte tuon julistuksenkin lukea. Se, mä en viitti sitä, koska se vie turhaa aikaa. Ja kun se on ihan suoraan, sanotaan vihervasemmiston, ohjelmista demokraattisen julkaisi esimerkiksi sosiodemokraattien siis pääkäinen kannattaja ja riemuitsi siitä. Siinä on oltu yksissä tuumin tätä hommaa laatimassa, mutta eipä. Yhdysluutainen kirkko, eikä meidän neuvosto ole ottanut kantaa niihin valtaviin räikeisiin asioihin, mitä vihervasemmisto on tehnyt edellisessäkin hallituksessa, niin eipä ollut julkilausumia joissa olisi tuomittu niitä toimenpiteitä. Ja ylipäänsä sen, että Suomen talous on saatettu tämmöiseen kurjaan asemaan. Luulisi, että nyt semmoinen lausunto tulisi, että kun, miten se voi olla, että aikaisemmin tämä edenne hallitus saattoi Suomen lyhyenä aikana tämmöiseen taloudelliseen ahdinkoon, kun nämä korot ja muut, että on entistä vähemmän rahaa huolehtia näistä vähäosaisista ja köyhistä. Sehän tässä nyt on kerta kaikkiaan se perusongelma. Että hyvähän se on huolehtia, jos on rahaa. Mutta kun on rahaa vähän, niin silloin ö, jostakin on tingittävä. Tämmöistä politiikkaa se tuntuu, tämä kirkokin olevan, tai nämä kirkot, siis puuttuu vastuunkanto. Sehän tässä on. Helppo se on huudella, kun ei tarvitse kantaa vastuuta. Niin olisiko se niin, että tämä luterilainen kirkko ja nämä kirkot olisi syytä erottaa valtiosta, että ne voi kantaa vastuuta sitten omalla hengellisellä alueella. Ja Suomessa päästäisiin nyt semmoisesta teatterista, että ihmisiä kuuluu jonkin kirkkoon, jotka eivät kannata sitä kirkkoa missään mielessä. Ja että sillä on jopa papisto, joka ei kannata sen kirkon, ei usko raamatun auktoriteettiin eikä mihinkään näihin uskonnollisiin Asioihin, mitä se kirkon pitäisi edustaa, niin onhan tämä aika aikamoista souta ja teatteria. Ja oikeastaan se on hyvin rumaa sellaista. Kiitos teille ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutellaan. Kiitos. Hei hei.